Tervetuloa seminaariin meidän kanssa ja aloitellaan ihan justiinsa seminaarinpito. Minä ja Sven pidetään seminaaria ja hetken päästä päästään alkuun. Jos haluatte seminaarin aikana tai sitä ennen laittaa viestejä tuonne keskustelutosioon, se on ok. Ja jos syntyy kysymyksiä, niin laittakaa niitä myös tuonne keskustelut tai Q&A-osioon, niin sitten me saadaan niitä käytyä läpi siellä esityksen lopussa. Lähdetään liikkeelle, niin päästään kaikki eteenpäin. Ja ensimmäisenä esitellään meidän Greenhill-hosti Sven König. Sven, if you can please present yourself. Oh, thank you, Toby. Good afternoon, everyone, and welcome. Of course, I have to keep in English as my Finnish is not existing, so Tommy will do a translation wherever it is necessary. As heard, my name is Sven König, and I'm very pleased to open today's session together with Antti. Finland has a very particular relationship with forests. They are part of the national identity, but in cities, they are also becoming part of a much more technical conversation. Climate adaptation, biodiversity, carbon, maintenance, safety, and long-term urban resilience. Helsinki, for example, has placed biodiversity and green connections directly into urban planning goals. This is exactly where better data changes the quality of decision making. At Greenhill, we work with cities that move from general green ambitions to a more precise understanding of their urban trees. Antti brings this conversation into the Finnish context with local expertise and a strong understanding of municipal realities. I look forward to the session and will be happy to answer questions later on the technology, the platform, and what we see across international city projects. And now handing over to Tommy so that we can do as much as possible in Finnish. Hyvä, kiitos. Ja mun nimi on tosiaan Tomi Kivikorpi. Olen Entti Groupilla arboristina. Ja jos Sven tuo tähän Greenhillin ja kansainvälisen osaamisen ja ennen kaikkea teknistä puolta ja tietää tekniikkakysymyksistä ja muista, niin meidän rooli tässä on olla sitten ikään kuin suomalaisia puuasiantuntijoita ja koetamme yhdessä yhteistyössä Svenin ja Greenhillin kanssa tehdä tästä toimivamman kokonaisuuden. Ja tosiaan esitys on pääosin suomeksi. Sven puhuu välillä englanniksi ja tarvittaessa aina koitan tulkkailla, että mistä on kyse, jos tulee teknisempää juttua. Ja lopuksi tosiaan kysymyksiä. Mutta lähdetään tästä eteenpäin. Ja tässä oikeastaan sama ensimmäiseksi uudestaan. Eli se miksi nyt ollaan täällä, niin Greenhill on lanseerannut sen Smart Tree Inventory kaupunkipuuston hallintajärjestelmän, jossa puustoinventoinnit tehdään LiDAR-tekniikan ja koneoppimisen avulla. Ja vastaavasti meidän puolelta tähän yhtälöön tulee sitten puuosaamista. Ne on tekniikka ja on puuosaamista, biologiaosaamista. Ja yhdessä myös teidän kanssa, niin siitä tulee yhteistyö, jonka käytännön vaikutus puunhoitoon voi olla merkittävä. Ja että homma pysyisi tälle interaktiivisena, niin meillä on heti tämmöinen pieni kysely tässä, johon voitte vastata. Mikä on suurin este kaupunkipuiden hoito-ohjelmanne edistämisellä? Mikä on se juuri teille olennainen juttu tällä hetkellä? Ja sinne voi laittaa oman vastauksen ja päästään eteenpäin. Ihan hetken aikaa. Hyvä. Ja sen voi sinne jakaa ja sieltä tulee sitten myös tuloksia sitten teillekin näkyville tuonne keskusteluosioon.
No. Ja nyt ollaan puhumassa tämmöisestä teknologia-avusteisesta puiden arvioinnista ja inventoinnista ja sen puutietokannan hallinnasta. Ja tämä ajatus on lähtenyt siitä, että arboristin suorittamassa mittauksissa käytännön syistä on aina rajoitteita. Eli ihan mittavälineet, ihmisen havaintokyky ja ajankäytön haasteet asettaa rajoituksia siihen, että mitä yksittäinen arboristi voi tai mitä hänen kannattaa tehdä siellä puun alla ja mikä on sitten jo vähän liikaa. Ja nyt ikään kuin digitaalisesti tehden näistä asioista aika moni pystytään tekemään tosi nopeasti, tosi tehokkaasti ja me saadaan se tieto sieltä käyttöön. Niin tässä nyt on nopeasti vertailtu vähän, että mitä mittauksia pystyy tekemään tämmöinen perinteinen inventointi, jossa inventoijana on ihminen, usein arboristi, ja sitten siellä on katsottu, että mikä on siinä keskimmäisessä palkissa Kriihilin Smart Tree Inventory, mitä kaikkea sieltä tulee, ja oikealla puolella on sitten vielä tämmöinen erilaiset infraperusteiset skannausmenetelmät, eli jossa puut ei ole keskiössä, vaan sivutuotteena. Ja niin kuin nopeasti näkyy, niin se, mitä me saadaan tuolla perinteisillä menetelmillä puun alta, on aika vähän verrattuna siihen, mitä sitten saadaan aikaan, kun tekoäly ja LiDAR katsoo meidän pelkkien ihmissilmien lisäksi sitä tilannetta. Yeah. So it's time to show something from the software. We're starting with a base matrix, which we have in the Smart Tree Inventory. You here see the 3D digital tree twin, which is segmented after we have captured with a LiDAR a point cloud. On the right side, you see this radar or this snowflake, where we show at the first glance some different functionalities and calculations like health, outliers, and structure. If we go here on the right side down and we click on the dimensions and the eye symbol, you see that in the 3D digital twin, you see those metrics, that you very precise see what is the height of the tree, what is the DBH, what is the crown spread, first bifurcation, and you see also tree protection zone and root protection zone. And every single parameter you can make visible with this eye symbol. Then when we go to the next point, we have the structural assessment. Here we have different functionalities. You see, we're looking at the crown lean angle, we have the centroids, and we have here the slider for the trunk stability index, where the tree is calculated at a certain wind speed. And beside here, again, on the right side, you see there are also some more information. You see very precise what is a lean angle, for instance, etc. The next point is health and vitality. And here you find a leaf area index, crown volume, etc. And the last point is the benefits, ecosystem services and water management calculated by using the iTree Eco engine. And all this you have here together. So this from my side. Hyvä. Eli oikeastaan tämä LiDAR-skannaus antaa meillä valtavan määrän tietoa, ja Sven juuri näytti tuossa, että mitä kaikkea sillä tiedolla voi tehdä, mitä kaikkea siellä mitataan. Eli sen lisäksi, että siellä on puun koko ja latvuksen leveys ja rungon ympärys, niin siellä on esimerkiksi ekosysteemipalveluita. Voidaan katsoa puun vaatima suoja-alue tai juuriston vaatima suoja-alue, ja voidaan ikään kuin käännellä sitä 3D-kuvaa siitä puusta siellä virtuaalisesti. Ja tämähän tarkoittaa, että teknologia ei korvaa arboristeja, mutta ne, jotka käyttävät
teknologiaa syrjäyttävät ne, jotka eivät käytä. Eli käytännössä tämä menetelmä tarjoaa meille todella paljon enemmän tietoa hyppysiin, ja se antaa meille mahdollisuuden käyttää sen lisäajan ja resurssit ikään kuin muihin asioihin kuin siihen, että me etsitään niitä puiden korkeuksia ja rymmejä siellä maastossa. Ja ne samat ihmiset, jotka siellä maastossa olisi sitä tehnyt, onkin käytettävissä johonkin ihan muuhun. Ja mitä se muu sitten voisi olla, niin arboristit voi keskittyä puiden arviointiin. Eli se skannaus tuo tosi paljon tietoa, paljon erilaisia yksiköitä sinne, että sen lisäksi, että siellä on ne ulkomitat, niin siellä on myös ikään kuin puun elinvoimaan liittyvät mittarit, kuten lehtivihreen määrä tai paljonko siellä on ikään kuin kuollutta latvuusosuutta ja erinäköisiä kontaktipisteitä, infraa ja muita, niin näitä tietoja tulee tosi paljon, mutta se ei poista sitä, että me tarvitaan arboristeja edelleenkin kuntoarvioinnissa, koska tämä valtava tietomäärä vaatii myös siltä sen tiedon tulkitsijalta ja yhdistelijältä aika paljon osaamista. Ja toisaalta, jos arboristilla on tämä kaikki tieto hyppysissä, niin hän pystyy tekemään parempia kuntoarvioita niille, jotka sitä oikeasti vaatii. Yeah, and now let me show you another feature. So you see that we also have satellite images, and now zooming in, we have on the bottom here, we see that we have this list where we can filter and can again look to the individual single tree, which is in the moment we click on it, then we forward it to the detailed viewing, and we see again the 3D digital twin as before. Here in this case, we filtered for clearances where they are required. You see this on top that we have here this fourth column, and now going to clearances and clicking on the wire clearances. You see that the wires are visible. This is also automatically identified by our AI, our machine learning system. And we give around those specific radius, depending on how much power is going through this. And what is colored red on the tree is exactly that protected space where the tree needs pruning, so that a targeted pruning can be made. And beside that, you have also the information how much volume of the affected crown it is, so that you are aware about if you prune accordingly to the requested rules, how much you will take away from the canopy. Eli tässä vielä käytiin läpi, että mitä kaikkia siellä voi ikään kuin saada sillä tiedon määrällä. Ja Sven myös kävi läpi sen, että miten näkyy ikään kuin esimerkiksi voimajohdot tai linjat, mitkä vaatii oman tilansa. Tai jos siellä on katukorkeus, joka pitää saavuttaa, niin se näkyy myös, tai on mahdollista saada visualisoitua tuonne digitaaliseen maailmaan. It's also eventually to add from my side, this was a sample based on the wire clearance, but we have also the same clearances for the road, for the streets, so that we make visible this corridor clearance on the road using the road curb and then giving the necessary height to it, 5 meters, for instance, and then in the same way, every single leaf, every single branch is highlighted in red so that it is very easy to do the right pruning on the right tree, wherever it is necessary. And you can see this here on the right side in the list. This tree needs for
all 4 kinds pruning. It is not only the wire, it is also the road clearance, which we now seeing here. And here you see we have the corridor, and again, same procedure. You see very precise where this tree must be pruned. And this is also for building clearances, so to respect the distance between building and trees, 1 meter, 1.5, 2 meters, whatever is requested. Kyllä. Eli linjavaatimien niin kuin turvallisuusetäisyyksien lisäksi täällä on myös ajoväyliin tarvitsemia etäisyyksiä ja myös rakennuksen turvaetäisyydet voidaan katsoa täältä. Tai on myös mahdollisuuksia ottaa, että mitkä on niin kuin näkemäesteet tai onko siellä liikennemerkkejä tai liikennevaloja, jotka pitää näkyä. Kaikki nämä onnistuu tätä kautta. Ja seuraavaksi mennään hiukan tarkemmin vielä Smart Tree Inventory menetelmän tämmöisen prosessin, eli miten tämä kaikki lähtee käyntiin ja miten se etenee siitä puiden inventoinnista siihen, miten sitä käydään läpi, sitä saatua dataa ja miten sitä voidaan hyödyntää eri tavoin. Ja lähdetään taas liikkeelle pienellä videolla siitä, että miten se data sieltä haetaan. So Sven will talk about data collection next. Yes, here you see very quick what the hardware is. So when we come into your city, you see our car with a scanner on top. This is how it looks inside. And if we go into parks or cemeteries, everywhere where the car has no access, we use this smaller vehicle with the same scanning and camera equipment and going then through the paths in the parks. Kyllä. Eli kamerat on autojen päällä, mutta tarvittaessa saadaan niitä myös ikään kuin tuommoisiin puisto-olosuhteisiin mönkijöiden ja tämmöisen Mars roverin päälle ja joka suunnasta ei ole lentävää droonia, vaan kaikki on autojen ja pyörien päällä. Ja tässä näkyy oikeastaan tämmöinen ajatus siitä, että mitä puiden kartoitusprosessi tässä Smart Tree Inventoryssa tarkoittaa. Eli ensin skannataan puusto ja sen jälkeen käsitellään se saatu tieto ja analysoidaan. Ja sen jälkeen tuolla lukee tarkastus. Se tarkoittaa sitä, että sen jälkeen me voidaan valita vielä ne puut, joiden kanssa me halutaan käyttää enemmän aikaa. Ne, joissa on ehkä jotain, mitä ihmisen kannattaa mennä vielä tarkistamaan. Ja mitkä on sitten niitä, joissa ei ollut mitään vikaa. Ja mennään tästä ikään kuin Another important part is, of course, the information we have in the Smart Tree Inventory, how we can use them. You see here on the bottom that we have here a list, and this list can be customized with all information. You can have all 70 parameters or only a part of it. And then you can have here this reports and statistics. And you see that you can change, you can have the absolute numbers, you can have the percentages, that you understand how many trees you have from which size. Here already seen was the total tree height. You can click on all columns and then you get the map analytics. You see that then in this bird view, the colors of the tree canopies are changing. And you see on the left-hand side here that we're starting with a DBH. In this list, you find all metrics we deliver so that you can make everything visible and you can this customize. So there's no need that you only go with 4 steps. You can add a 5th or a 6th step, whatever you like to have. In this case here, we're looking to the Koch value, so the economical value, which is also calculated and can be displayed.
And if you click here in the headline, then you see that all trees you can run an inventory report. In this report, you have the different graphics which you now can customize. So if you want to have this as a donut diagram, you just change this. And for the next one, you can do the same. You can decide, do I want to have the absolute numbers or percentages, so that everything you customize that it is in that way visualized you prefer. And all parameters at the end, when you click to export, you download a PDF file directly to your desktop so that you can use with this further. Jep. Eli kaikki data tulee tuonne hyvin eriteltynä näkyviin, ja niin kuin tuossa Sven kertoi, niin nämä eri parametrit saadaan näkymään tuolla myös karttanäkymässä niin, että me voidaan järjestää puita näkymään esimerkiksi rymmin tai esimerkiksi niiden tuottaman ekosysteemipalveluarvon mukaisessa värityksessä, ja ne on helppo sieltä saada esille. Ja näitä tietoja voidaan pyöritellä ja päivitellä ikään kuin erilaisilla diagrammeilla ja saada niistä näkymään semmoinen data, mitä milloinkin halutaan. Ja näitä voi myös kustomoida näitä parametreja, eli me voidaan halutessaan lisätä sinne, että millä perusteella näitä ajoja tehdään tuolla palvelussa. Ja kaikki on tietenkin ladattavissa sitten omalle koneelle. Ja seuraavaksi katsotaan vielä, että kun tämä ikään kuin tulokset näkyy näin täällä Greenhill Trees-alustalla, mutta entä sitten jos onkin jo olemassa olevia alustoja, mitä on käytössä? And next, Sven, is the integration of systems. Yes. So what we see here is the integration between Greenhill and other existing tree management software. For this, we're using an API and we have a complete documentation so that you can see here, and this is a sample of an QGIS system. You see the dots where before just and only a dot was placed for the tree location together with the by us delivered tree canopy, so that you far better understand what is the size of the tree. You see here the list of data which can be exported and imported into the other system, so that in the existing software, everything which you have, the data fields, can be filled in via this API from Greenhill Trees, so that we use the smart tree information and bring them into the existing system. This is quite important to know, as our system is a cloud-based system, and we can connect via this API to all existing softwares. Eli Sven selitti, että miten tämä voidaan yhdistää olemassa oleviin puurekistereihin, jos on olemassa QGIS tai Keeper tai muu olemassa oleva systeemi, niin yhdistelemällä tietoja saadaan ikään kuin nämä Greenhill-skannauksen tulokset tuotua siihen olemassa olevaan järjestelmään. Ja tässä nyt oli esimerkkinä muutama järjestelmä, mutta näitä on myös muita, joihin voidaan tämä yhdistäminen tehdä. Saadaan nämä tiedot sinne olemassa olevaan järjestelmään. Mennään sitten eteenpäin ja mennään Smart Tree Inventoryn ja perinteisten puukartoitusten yhtäläisyyksiin. Eli emme olla mitään pyörää keksimässä uudelleen, vaan samojakin asioita tehdään ja paljon. Eli perinteinen ja Smart Tree yhtä lailla saamme molemmat maantieteellisen sijainnin puulle ja kerätään mittaustietoja. Ja kun näitä mittaustietoja kerätään riittävän usein, niin sitten voidaan seurata tietenkin, miten nämä asiat edistyy ja meneekö puut
hyvän suuntaan, huonoon suuntaan, kasvaako ne vai mitä tapahtuu. Ja tätä kautta päästään niin kuin ennakoivempaan puunhoitoon, mikä tietysti on jo varmaan teille kaikille tuttua. Niin mitä enemmän tiedetään etukäteen, niin sen vähemmän reaktiivista ja enemmän ennakoivaa tämä työskentely on. Ja se, missä Smart Tree Inventory ehkä eroaa eniten, on se, että lisätietoja saadaan aika paljon enemmän arvioinnin tueksi. Eli siinä, missä perinteinen inventaario yleensä tarkoittaa, että siellä on yksi arboristi, joka kerää perustiedot puista, ja silloin se saatu tietomäärä on pakostakin rajallinen, ja se tiedon hankinta kestää pitkään. Niin tässä saadaan ikään kuin nopeasti ja paljon tietoa, ja arboristit pääsee keskittyä semmoiseen niin kuin syvempään arviointiin, että kun tarvitaan oikeasti enemmän tietoa tämän puun kunnosta ja riskeistä, niin voidaan keskittyä siihen, tai sitten sen puun hoitoon. Mutta jokaista puuta ei tarvitse enää käydä läpi ikään kuin inventointimielessä siellä maastossa niin kuin arboristitoimintana, vaan kartoituksia voidaan tehdä nopeammin ja useammin. Eli se tieto on ajantasaisempaa, mitä sieltä saadaan. Se uusi inventaariokierros ei kestäkään vuosia, vaan se kestää päiviä tai viikkoja. Smart Tree Inventory tuottaa tehokkaampaa puukartoituksia. Eli kun saadaan suuria tai puupopulaatioita tuonne nettiin, ikään kuin digitaaliseen maailmaan, niitä on helpompi hallita ja myös muuttaa niihin liittyviä työprosesseja, mikä on hyvä asia. Ja oikeastaan, että jos puusta saadaan riittävästi ajantasaista tietoa, niin on hyvä kysyä, että onko vuosimäärään perustuva hoitokierto paras vaihtoehto. Niin onko se ok aina mennä 5 vuoden välein puuhun vai pitäisikö tehdä jotain muuta? Muistetaan, että hoitoleikkaus on aina stressi puulle ja leikkauksesta toipuminen vie helposti sen 3-5 vuotta. Ja jos hoitokierto on 5-7 vuotta tai ehkä tiheämpikin osalla puista, niin ehkä ei olekaan ihan paras vaihtoehto mennä sinne joka 5 vuoden päästä uudestaan. Ja Smart Tree Inventoryn avulla me pystytään ehkä poimimaan, tai ei ehkä, vaan me tiedetään, että meillä on tietty määrä puita, jotka tarvii käydä läpi, ja me pystytään poimimaan ne hoidettavaksi tarvittavat puut. Ja silloin ei ehkä olekaan järkevää enää ajatella, että mennään puisto tai kortteli kerrallaan aina puusto läpi, vaan poimitaan ne, jotka tarvii hoitoa. Se per puuko se hoitoaika kasvaa, mutta se kokonaishoidon tarve pienenee silloin. Ja tietenkin tämä tarkoittaa myös sitä, että skannauksen lisäksi tarvitaan se arboristien seuranta, ja näistä yhdessä ikään kuin tulee se hoidettavien puiden kokonaisuus. Ja sitten meillä onkin seuraava kysely, että pysytte hereillä. Eli mikä on tärkein prioriteetti puidenhoito-ohjelmassa vuonna 2026? Ainakin osa on ehtinyt vastaamaan. Tehdään seuraavaksi nopea läpikäynti indikaattoreista, joita tämä Smart Tree Inventory seuraa. Niin mitä siellä oikeastaan niistä puista katsotaan? Mä käyn tämän aika nopeasti läpi. Voidaan palata kysymysten muodossa sitten niihin tarvittaessa lisää. Eli totta kai meillä on perusasiat, niin kuin joka paikassa, rungon halkaisija, ring, mitataan niin
manuaalisesti tehtävissä kuin täällä Smart Tree Inventoryssäkin. Mutta sitten puun korkeus on jo semmoinen, missä tulee vähän eroavaisuuksia. Me yleensä mitataan joko puun absoluuttinen korkeus tai vielä useammin me annetaan joku korkeusväli, jonka mukainen tämä puu on 15-20 metriä korkea tai jotain semmoista. Kun me tehdään LiDAR-mittaus, me saadaan sieltä paitsi se oikea korkeus ja leveys, me saadaan myös se, että kuinka paljon siitä on esimerkiksi elävää siitä latvuksesta ja kuinka paljon siellä on runkokorkeutta ja muita parametreja. Sen lisäksi me saadaan latvuksen koko. Ei pelkästään latvuksen leveys, vaan myös sen tilavuus ja latvuspeittoalue. Ja sen lisäksi me saadaan siellä vielä ekosysteemipalvelut. Eli nämä perustuu tosiaan iTree Eco mittaustapaan ja sieltä on saatavassa estettyä valuntaa, aiheuttamista saasteiden sidontaa ja näihin tulee myös ihan euromääräinen numero sinne, eli tämä mittaa nämä automaattisesti myös nämä ekosysteemipalvelut, jolloin saadaan myös ikään kuin plussia sinne mahdollisten riskien rinnalle vähän enemmän. Sitten meillä on muita mitattavia asioita, on esimerkiksi rungon kaltevuus tai latvuksen kallistuskulma. Näistä kumpikaan ei sinänsä ole siis puussa ongelma, mutta yhdistettynä johonkin muuhun niillä saattaa olla merkitystä. Eli onko se esimerkiksi tilan tarve tai onko siellä joku muu syy, miksi vinous voi olla merkityksellinen. Ja latvuksesta saadaan lisäksi tietää myös lehtipinta-alaindeksiä ja lehvästön tiheyttä, niin nämä on esimerkiksi kaikki sellaisia tietoja, joita me ei oikeastaan kauhean hyvin saada silloin, kun me ollaan inventoimassa ikään kuin manuaalisesti puita. Me osataan katsoa, että onpas tuossa harsupuu, mutta sen harsuuden määrä tai merkitys, niin se on aika usein katsojan silmässä. Ja toisinaan se on tosi hyvä, tarkka. Toisinaan väsyttää eikä ole niin tarkka. Ja näiden mittausten perusteella pystytään hiukan ennakoimaan sitä, että mikä on sen puun tilanne nyt ja tulevaisuudessa. Eli onko se menossa parempaan vai huonompaan suuntaan ja esimerkiksi onko syytä miettiä, että pitääkö miettiä, että saadaanko lisää vettä jo tulevalle kesälle tälle vai mitä pitäisi tehdä. Sen lisäksi tässä mitataan kuolleen puuaineksen osuus, eli käytännössä jos siellä on latvuksessa on kuolleita oksia tai rupeaa taantumaan sieltä latvuksen osa tai oksat, niin tämmöisen niin kuin diebackin tai muuten kuivumisen määrä on siellä myös, ja sehän kertoo myös puun elinvoimasta tai puun osan elinvoimasta. Lehvästön läpikuultavuus on harsuuntuneisuus, kyllä, mutta myös lajiominaisuudet ja elinkaaren vaihe. Eli tämä mittaa sitä, kuinka paljon paloa sieltä tulee läpi, ja se ei suoranaisesti aina tarkoita sitä, että ollaanko hyvä vai huono puu ikään kuin tämän perusteella, vaan voidaan myös ajatella, että onko sillä millainen varjostamisen ominaisuus olemassa sillä puulla, tai kuinka paljon se pidättelee niitä pakokaasuja, joita tulee sieltä alla olevalta tieltä. Latvuksen tiheys tietenkin on ikään kuin siellä kuinka tiivis se latvus on, onko se ihan tyhjä sisältö vai onko siellä paljon lehvästöä. Tämäkin kertoo paitsi puun terveydestä, niin voi kertoa myös siitä puun elinkaaren vaiheesta. Latvuksen valoaltistuminen, saako se mistä suunnasta valoa ja kuinka paljon? Onko siellä ikään kuin semmoisia esteitä, mitkä rajoittaa sen kasvua tai
muuten vaikuttaa sen valon saantiin. Ja kun meillä on kaikki nämä indikaattorit alussa, eli kun nämä saadaan kaikki sieltä skannauksen perusteella saadaan hirvittävän määrä tämmöisiä irrallisia tietoja, niin sen jälkeen niihin perustuvia laskelmia tulee sieltä ikään kuin ohjelmiston toimittamana suoraan. Ja meillä on tämmöisiä erilaisia indikaattoreihin perustuvia laskelmia, kuten voikkuus. On ehkä Suomessa ehkä haastava sana. Slenderness on niin kuin, englanninkielinen termi, mutta tällähän siis tarkoitetaan sitä, että kuinka millainen rungon järeys suhteessa sen korkeuteen on. Se on suorassa suhteessa sen mekaaniseen vakauteen. Ja täällä on myös ikään kuin laskelmia puun tuulen kestävyydestä. Eli siellä aikaisemmin Sven näyttikin, siellä oli mahdollisuus vähän ikään kuin mallata sitä, että eri tuulen nopeuksilla, mikä on sen puun kyky kestää sitä tuulen aiheuttamaa rasitetta, tai mikä on se turvallisuuskerroin. Eli tässä CVS tarkoittaa siis kriittistä tuulen nopeutta ja TSI tarkoittaa puun turvallisuuskerrointa. Ja elävän latvuksen osuus, eli onko siellä iso elävä latvus, onko paljon tullut kuolleita latvuksen osia vai mikä on tilanne. Elinvoimaisuus on tässä määritelty niin, että mikä on ikään kuin sen elävän latvuksen osuus verrattuna siihen kuolleiden latvaosien määrään. Ja rungon vakauden indeksi tunnistaa puut, joiden turvallisuuskerroin on alle kynnysarvon, eli kun ruvetaan miettimään sitä tuulen kestävyyttä, niin onko rakenteellisen kantavuus, kun sitä verrataan tuohon taivutusmomenttiin, eli se, minkä se tuuli aiheuttaa sen kuormituksen, niin onko siellä ikään kuin varaa hyvin, niin kuin, vai ollaanko siellä lähellä vai ollaanko kriittisillä rajoilla, että pitääkö esimerkiksi tehdä jotain pienennystä tai muita toimia. Yeah, and another view to the software. So besides the point cloud, we're capturing also 360 panoramic images, something similar as you know from Street View. The difference is that when we drive and scan, we automatically take at the same time the 360 images. And here we're filtering for diebacks. So we identified in the list a tree where we see that we have less leaves on it. And after looking to the Street View panoramic image, we're now looking at the digital twin again, and we see that this tree is in a poor condition. And you can also see that in the list that we have a dieback above 40%, and that the crown transparency is less. So all these indicators you find under the health and vitality point. And that you have an early indicator that with this tree is something not going well. And you can see this also in this snowflake, that it is red marked, so that this tree passed the calculation in a negative way, that it is far beyond its cohort compared to other trees. And here you see also, when we looking to the trunk stability index, that this is a very, very low value. And this is what you can do additionally. Hyvä. Eli Sven vielä näytti tuolta, että miten sieltä ikään kuin löytyy nämä puut, jotka on ehkä taantumassa tai joissa on niin kuin,
jolla on ongelmia sen oman kasvunsa kanssa. Ja täällä ikään kuin nämä parametrit näyttää, että siellä on asiat jo heikosti ja odotusarvo huono. Jotain pitää ehkä tehdä tämmöisellä paikalla. Ja nämä ikään kuin löytyy täältä, niin kuin tässäkin oli puu, joka on muiden puiden keskellä, niin tämä on ikään kuin nostettu sieltä, se ohjelmisto maalaa sen jo valmiiksi ikään kuin, että tämä puu vaatii lähempää tarkastelua ja silloin sinne kannattaa lähettää tietenkin arboristi katsomaan, että onko tilanne tosiaan tällainen vai olisiko jotain, mitä me voitaisiin tehdä asiaan. Ja tämä ikään kuin perustuu tämmöiseen poikkeavien arvojen havaitsemiseen, eli mikä tässäkin niin kuin näkyy, että se voi olla läpimitta tai korkeus tai muu, niin kun se vertaa sitä siihen puuryhmään, niin tällä voidaan myös saada sieltä näkyviin esimerkiksi poikkeuksellisen järeät puut tai pienet puut sen lajin puiksi tai muuten vertailla tätä kokonaisuutta. Ja tähän liittyen on sitten vielä ikään kuin tämmöisen ajan myötä tapahtuvat muutokset, eli miten nämä näkyy ajassa. Ja Sven kertoo seuraavaksi sitä, että miten tämän pitkän aikavälin muutokset näkyy hyvin täällä ohjelmistossa. Go ahead, Sven. Yeah, and another very fantastic feature is the monitor over time functionality, which I'm going to show you here. So again, we see the digital tree twin, we have the single images, we have the panoramic image, and we have all the given information. Once we do a second scan, the system is comparing each scan with the other. And you can see here that the former scan you can put onto the screen in this pink color so that you very easily see how the tree developed over the time. Besides that, you have here a list with the parameters, which are the ecosystem services and metrics like total height, dBH, etc., so that you can compare this. What we see here is, of course, a tree which isn't pruned over the time, which grown in its natural way. Tommy, eventually you like to translate or to say first before we go here further. Joo, eli tämä on niinku, loistava ominaisuus tässä ohjelmistossa, että kun näitä skannaa näitä puita, niin me saadaan paljon parempi data siitä, että millainen se puu on ollut ja miten se on kehittynyt aikaa myöden. Eli myös se, että moinen elinvoima sillä on ollut missäkin hetkessä, miten se on kasvanut, kuinka paljon se on kasvanut. Ja kun tehdään 3D-skannaus, niin ei olla rajoitettu pelkästään siihen, että onko se kasvanut korkeutta tai onko latvuksen leveys kasvanut tai onko rymmi kasvanut, mitä vaan me nähdään myös se puun muoto, miten se muuttuu ajan kanssa. Me pystytään katsoa sitä tuolla 3D-vertailussa. Ja myös se elinvoiman kehitys, milloin on ikään kuin mennyt paremmin, milloin huonommin. Me nähdään se kehityskaari tuolla perättäisten skannausten vertailussa. Yes. Yep. Roughly. Eventually, yeah. Eventually, you have to click into the slide again so that it is moving forward. Yeah. Oh, sorry. Okay. Yeah. Let's quick go through it because there is another example we like to show so that you see once we have a tree which is pruned, that the system is also identifying this and making it visible. And this should normally come next. Sorry. See.
It's If not, we move on. So what the system will recognize trees which have a loss of canopy, of crown volume, and will give you a marker so that you can look at those trees to identify what is the reason. This might be because of a pruning. This can be also that something was broken away during a storm or whatever. Anyway, every single, and even if it is such a small difference, will be recognized and will be made visible. Jep. Eli pienetkin muutokset tunnistetaan ja ne jää näkyviin sinne, kun niitä voidaan verrata niitä skannauksia eri vuosilta ja nähdä ne muutokset ikään kuin päällekkäin laitettuna. Yes. Ja kun meillä on ikään kuin olemassa kaikki tämä tarvittava tieto, niin me voidaan mennä vielä erilaisiin puiden hoitostrategioihin tai eri lähestymistapoihin, mitä tulee tämän ohjelmiston käyttöön. Ja meillä on olemassa eri vaihtoehtoja, joissa on ikään kuin intensiivistä, keskitasosta tai käytännönläheistä lähestymistä siihen, että miten tätä ohjelmistoa voi hyödyntää. Eli tuleeko tämä kaikki tieto uudelleen tarkastettavaksi arboristien toimista eli intensiivisessä strategiassa kaikki tulokset lähetetään arboristeille ja käydään jokaisen puun luona tekemässä arvio, jossa hyödynnetään tätä taustatietoa mahdollisimman paljon ja sitten toteutetaan toimenpiteet. Tai sitten me voidaan tehdä tämmöinen rajaus, eli suoritetaan ainoastaan niille poikkeaville niille puille, jotka jotenkin erottuu joukosta, niin niitä käydään katsomassa ja valitaan sieltä tarkastettavat puut ja käydään ne tarkastamassa paikan päällä. Ja tämä lienee meille tutuin metodi, eli kaupungille toimitetaan Smart Tree Inventory-tulokset ja kaupunki päättää tarkastusprosessin ihan itse, niin kuin yleensä onkin, ja kaupunki määrittelee hoitotoimenpiteet. Tässä on ikään kuin vaihtoehtoja eri tavalla hyödyntää sitä tietoa. Ja mitä tämä tarkoittaa kaupunkipuiden hoitajille? Ja oikeastaan tällainen lähestyminen mahdollistaa resurssien ja ajankäytön uudelleen jakamisen. Eli yksittäisen puun kohdalla, jos me ajatellaan ikään kuin puuhoitajan näkökulmaa, niin meillä on yksittäisen puun kohdalla enemmän taustatietoa ja mahdollisuuksia hyödyntää sitä tietoa hoitopäätöstä tehtäessä. Eli vaikka me mentäisiin vielä sen puun alle ja tehtäisiin vaikka mikroporauksia tai tomografimittauksia, niin sen taustatiedon määrä antaa meille paljon paremmat mahdollisuudet onnistua siinä sen yksittäisen puun oikean hoitosuosituksen tekemisessä. Toisaalta meillä on myös mahdollista siirtyä ikään kuin puidenhoidosta laajempaan ja kokonaisvaltaisempaan kaupunkipuuston hoitoon. Me nähdään se koko puusto yhdellä kertaa ja me saadaan sieltä irti myös niitä ekosysteemipalveluhyötyjä, me nähdään niitä vihreitä käytäviä, me nähdään sitä latuspeiton merkitystä ja muutosta ja voidaan ikään kuin reagoida siellä suunnittelutasolla asioihin myös. Yes. And we'll talk about this one. Yes. Then quick using a global example. And these are some reliable numbers coming from the city of Las Vegas in the USA. What we compare here is typical how it was made traditional wise block pruning versus a targeted pruning. So, and here you can see those given numbers are over a period of 10 years.
instead of sending out every 5 years the people to do a block pruning and going everywhere so that all trees are touched and pruned, using the smart tree inventory information and doing a targeted pruning. And then you can see how you can create savings over the time, as you only prune those trees where it is required and really necessary, what means you don't have to touch every tree every time. Yes. Eli tässä on ikään kuin tämmöinen elävän elämän esimerkki, eli tämä on toteutunut laskelma, ja tämä on Las Vegasista, eli ei ole tietenkään Suomesta eikä meidän konnuilta, mutta esimerkkinä, miten voidaan nähdä, että jos me tehdään perinteistä puidenhoitoa, jossa mennään puisto tai kortteli tai kadunpätkä kerrallaan, niin miten ikään kuin sen kustannukset on aika lailla samat koko ajan, kun sitten taas jos me tehdään se kannaus, mikä tietenkin on kulu, sitä ei voi kiistää, mutta sen jälkeen meidän ei ole pakko käydä kortteli kerrallaan kaikkia puita, vaan me voidaan esimerkiksi ajatella niin, että se sama porukka arboristeja, joka työllistyi tekemällä sitä kortteli kerrallaan puidenhoitoa, voikin koko sen oman alueensa pitää kunnossa niin, että he käy vain ne puut katsomassa, joilla oli tarve sille hoitotoimenpiteelle. Eli hoidettavien itse asiassa ne, joilta oikeasti sahataan tai hoidetaan muulla tavoin, niin se puumäärä pienenee, mutta siitä huolimatta meillä on koko ajan se koko puusto hallinnassa. Ja tähän oikeastaan tiivistyy tämä meidän älykäs kaupunkipuiden hoitokierto. Eli jos meillä on älykäs puurekisteri, jossa on puiden digitaalinen kaksonen ja noin 70 indikaattoria puuta kohti, ja niistä saadaan yksityiskohtainen raportti jokaisesta puusta. Ja analyysin pohjalla saadaan prioriteettipuut nostettua esille, eli saadaan eroteltua ne puut, joita pitää käydä katsomassa tai joita pitää hoitaa. Ja me voidaan myös ikään kuin hierarkisoida sitä puiden hoitotarvetta, perustella budjettia ja saada ikään kuin talouspuoli natsaamaan siihen meidän puurekisterin vaatimaan toteutukseen. Ja myös ikään kuin toteutuspuolella, siellä ikään kuin hoidon toteutuspuolella pystytään priorisoimaan, että mitkä on niin kuin, nyt oleellisimpia töitä, ja voidaan myös ikään kuin seurata sitä työn suunnittelun ja seurannan kautta sitä työtä, ja me myös pystytään pitämään se puurekisteri koko ajan tasalla. Ja tämä oikeastaan on tämä ajantasaisuus hyvin voimakkaasti läsnä myös tässä, eli onko se meillä arviointi 10 vuoden kuluttua vai onko niin, että me saadaan se tieto paljon useamman nopeammalla syklillä, ja sitten me pystytään määrittämään ne puut, mihin pitää keskittyä. Ja vähennetään sitä kautta kustannuksia, että me ei käydä ikään kuin määrävuosien päästä siellä puissa, vaan me mennään niihin puihin, jotka ovat sen tarpeessa, ja toisaalta se vapauttaa resursseja sitten niihin puihin, joita tarvii hoitaa, niin me voidaan ikään kuin niihin käyttää enemmän aikaa ja ehkä enemmän laajempi kirjo myös hoitomenetelmiä, koska meillä vapautuu resursseja jostain muusta. Ja tämä latvuuspeitto on myös yksi, mitä meidän pitää seurata tätä nykyään, ja jos ei meillä ole siihen ikään kuin luotettavaa pohjadataa, niin sitä on vaikea seurata, ja tämän avulla sitä pystytään vähän jopa ennakoimaan myös tulevaisuudessa. Hyvä. Ollaan päästy viimeiseen sessioon. We are on the last slide. Questions and answers. Eli siellä on jo ollut esitettyjä kysymyksiä siellä chatin puolella ja keskustelussa. Ja
Yeah, please type your questions into the chat, especially when one of those which are already in not correctly answered. We are happy to give you more input now. Hyvä. Ja toistaiseksi ilmeisesti kaikkiin kysymyksiin on löytynyt vastauksiakin, mitä on esitetty sinne chatin puolella. Ja uusia kysymyksiä saa esittää, jos siltä tuntuu. Ja myös voi palata ikään kuin jälkikäteen, jos nyt haluaa vielä muhitella ajatuksia ja miettiä niitä myöhemmin, niin aina saa olla myöhemmin yhteydessä. Nämä tosiaan lähetetään teille kaikille osallistujille tämä esitys, niin voi palata, että mikä täällä olikaan, ja voi lähestyä kysymyksille joko minulle tai Svenille myös tämän esityksen jälkeen. So it seems that we are not having a new questions anymore, but already told everyone that it's okay to think about things and contact us later on, and everyone will be having this presentation, and they can contact either me or you, Sven, and we will answer as best we can to any questions. Yeah, of course, I see two questions which I'm not sure if they are answered. So there is one question in which cities we have worked. So we are working globally. This means we are having teams and entities in Asia Pacific, in North America, but also in South America. But now, as we are now here in Finland, let's focus in on Europe. We have around about 130 cities across everywhere. And right now we are still looking for the first city in Finland. So the competition for the front runner is still open. And we are happy to go in. We scanned in Sweden, we scanned in Denmark, Germany, Poland, Czech Republic, Italy, Netherlands, Belgium, France, Spain, and Portugal. Right now, one scan team is in Portugal, going to France. Another one is in Italy. So this is the scope, and so to say, everything is possible. Then there was also a question regarding how precise we can identify genus and species, which is a good question. And frankly, it is not that way easy as we might think. You can imagine that for a computer, it is even harder to identify this. So the genus is going well and fast. We are here around about 85+%. The final missing one, we have in-house arborists. They have to look everywhere where the system is giving a positive false message saying, I'm not sure if this is this or that. The species is far much more work, and you can imagine, I'm not aware about, but I think we have 5,000 or even more species, and even experts are sometimes start negotiating if it is this or that. So here we are at 75 to 78%. So that we always say, of course, you know your trees much better as our AI, and it is an ongoing training. To come up to 100%, this is really a long-term training of this machine learning system. I hope that this is giving the right or at least a good answer. Kiitos. Vielä tuli pari kysymystä lisää. Eli täällä kysyttiin, tunnistaako ohjelma vaurioita tai kääpiä rungolla tai lapuksessa. Niin kyllä, tunnistaa, jos siellä on ikään kuin merkittävää vaurio, niin se tunnistaa sen, että siellä on vaurio. Se tunnistaa myös kääpien itiöemiä, mutta ei tunnista mitä itiöemiä tai mitä kääpiä siellä on, vaan tunnistaa ainoastaan, että
täällä on poikkeama ja tähän on syytä arboristin mennä tutustumaan lähemmin. Sen lisäksi kysyttiin, että ottaako tuulikestävyys huomioon mahdollisesti ympäröivän puuston ja rakennukset. So I think this one is for you, Sven. So does the wind load analysis take in account possible surroundings as buildings and other trees surrounding the tree that is measured? Yeah. Okay. Got it. Is one of my favorite questions because this is not an uncommon question. So regarding the trunk stability index, when we calculate a tree, we always calculate this tree as a single independent freestanding tree, using the canopy like a sail of a boat, and then giving to it a wind pressure. The method behind is here. We are working together with Professor Stefan Rust from the University of Göttingen. He is one of the experts who looking at our algorithm and how we do calculations. In future, the plan is to get this calculation better and better, so that we also respect when we have a group of trees that this is taken into the calculation. But today it is the single tree we calculate without looking what is beside. This set means that we always take the weakest point of a tree and give this calculation with a wind pressure, the speed to it, to see in the worst case what is the lowest trunk stability index. Well, and then I'm not sure, Tommy, I see also that there is one more question regarding if we can see damages on trunk and canopy, if I made a good translation of it. yeah, so sorry, I already answered that one. But yeah. Oh, okay, good. Yeah. Just to double check that we don't miss anything. Yeah. All right. Okay. I think now, if there are no new questions, we have tried to answer everything. And as I said before, you can always reach out and ask from us again later on. Tässä kohtaa kiitän kaikkia mielenkiinnosta ja jos herää kysymyksiä, niin olkaa yhteydessä. Ja me lähetämme tämän vielä teille osallistujille kaikille tämän esityksen, niin voitte palata siihen omassa rauhassa, jos siltä tuntuu. So, yeah. Thanking everyone for attending this meeting and from my side, thank you, Sven, and thank you all in the other end of the presentation, and please be in contact if you need any further clarifications. Yeah, please. This is very important. With Tommy, we have the expert in front of you, and thank you for your participation. And you will get access to the recorded video. Thank you so much. Kiitoksia.